ryöstöaalto huumekauppojen yhteydessä Helsingissä, huumeiden käyttäjät perustaneet jopa vihjepalstan, jossa varoitetaan epärehellisistä myyjistä. 14.3.2018 ravintolan perustanut Hanan Snei, 24, on yksi kahdeksasta Suomessa kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneesta syyrialaisesta. Olen täydellisen pettynyt tähän systeemiin. 14.3.2018 Meri Verkkomäki häpäsi itseään, elämäänsä, isän juomista ja sitä, että jäi väärällä hetkellä kotiin leipomaan. Sitten hän päätti lopettaa häpeämisen ja alkoi kertoa rumasta seksistä nololla nimellä 14.3.2018 tilaajille mielipide. Seksi vastoin tahtoani on jäänyt vaivaamaan 14.3.2018 Britanniassa käytetty hermomyrkky luotiin Neuvostoliiton huippusalaisessa ohjelmassa. Venäjä julisti tuhonneensa kemialliset aseensa. Putinin mukaan niillä olisi voinut tuhota kaiken, mikä maan päällä liikkuu. 14.3.2018 kolumni. Harva meistä kertoi kotona, mitä iltapäivän viimeisellä matikan tunnilla tapahtui. Seksuaalisuudelle ja sen rajoille tarvitaan sanoja pienestä pitäen. 14.3.2018 elokuva-arvostelu. Liian älyllisen tieteisfilmin teatterilevitys peruttiin USA:n ulkopuolelta. Nyt Netflixille ilmestynyt Hävitys on parhaita skifi-elokuvia vuosiin. 13.3.2018 fyysikko Stephen Hawking on kuollut. 14.3.2018 Annu Nieminen, 33, etsi Piilaaksosta hanketta, joka pyrkisi pelastamaan maailman, kun sitä ei löytynyt. Hän perusti sen Suomeen. 14.3.2018 USA:n maahanmuuttoviraston tiedottaja ei halunnut levittää virheellisiä tietoja, erosi tehtävistään ja syytti virastoa ja oikeusministeriä valheista. 14.3.2018 näytä lisää elokuva-arvostelu. Liian älyllisen tieteisfilmin teatterilevitys peruttiin USA:n ulkopuolelta. Nyt Netflixille ilmestynyt Hävitys on parhaita skifi-elokuvia vuosiin. 13.3.2018 USA:n hävittäjän kuvaamalla videolla näkyy nopeasti lentävä tunnistamaton kohde. CNN Pentagonilla ehkä laajalti vastaavaa materiaalia. 13.3.2018 ravintolan perustanut Hanan Snei, 24, on yksi kahdeksasta Suomessa kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneesta syyrialaisesta. Olen täydellisen pettynyt tähän systeemiin. 14.3.2018 fyysikko Stephen Hawking on kuollut. 14.3.2018 nyt.fi. Asuntoilmoitukset koettelevat fysiikan lakeja, kieltä ja ymmärrystä. Koostimme selvennykseksi asuntoilmoitus Suomi-sanakirjan. 13.3.2018 Meri Verkkomäki häpäsi itseään, elämäänsä, isän juomista ja sitä, että jäi väärällä hetkellä kotiin leipomaan. Sitten hän päätti lopettaa häpeämisen ja alkoi kertoa rumasta seksistä nololla nimellä 14.3.2018 tilaajille psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 13.3.2018 tilaajille sarjakurista ja kertoo sekoittaneensa 17-vuotiaan tyttön deittisivuston Susyyn, jonka oli nähnyt poseeraavan ammeessa yläosattomissa. Hovioikeus antaa tuomionsa huhtikuussa. 13.3.2018 kolumni. Harva meistä kertoi kotona, mitä iltapäivän viimeisellä matikan tunnilla tapahtui. Seksuaalisuudelle ja sen rajoille tarvitaan sanoja pienestä pitäen. 14.3.2018 sain tänään puhelun Yhdysvaltain presidentiltä. Lue yhteenveto, mitä ulkoministeri Tillersonin potkuista tiedetään. 13.3.2018 näytä lisää kuvia Suomesta. Osa 30. Akseli Valmunen kuvasi Lapin turistikohteita ja hämmentyi näkemästään. 11.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 13.3.2018 tilaajille helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 9.3.2018 kasvava osakoi.
koirista on niin sairaita, ettei niiden pitäisi elää. HS:n kokoama aineisto kertoo, millaiset sairaudet uhkaavat suosituimpia rotuja 11.3.2018 tilaajille. Suomalainen vaikuttaa helposti töykeältä Britanniassa. Syy on suomen kielessä, josta puuttuu kaikkein tärkein sana. 10.3.2018 suomalaismiljardöörin 25-vuotiaasta tyttärestä povataan suurta taidevaikuttajaa, kämppä täynnä arvotaidetta. Guggenheim kutsui puheenjohtajaksi 12.3.2018 Nuutajärven kartanosta paljastui postikorteilla tapetoitu leikkiloukko. Löytäjä epäilee, että huoneessa on käyty viimeksi 1950-luvulla. 11.3.2018 tervettä koirarotua ei ole, mutta toiset ovat paljon sairaampia kuin toiset. Katso 50 suosituimman rodun yleisimmät terveysongelmat 11.3.2018 tilaajille. En suoraan sanoen edes muista, mitä kaikkea on tullut kokeiltua. Dima ostaa, myy ja käyttää huumeita, ja tässä jutussa hän kertoo, mitä Venäjän verkon pimeällä puolella tapahtuu. 7.3.2018 tilaajille 3 eri miestä käytti samaa 14-vuotiasta tyttöä hyväkseen Oulun kylässä, Tuusulassa ja Itä-Helsingissä. Oikeus, ei seurustelua vaan puhdasta hyväksikäyttöä. 7.3.2018 näytä lisää.